Tänään puhutaan vähän uutisista. Vähän puhumme uutisista ja siitä, että mitä mieltä sä olet, mitä sä ajattelet, mitä mieltä sä olet. Ja nyt meillä on ihan uusia uutisia siitä, että miten tämä koronatilanne menee eteenpäin. Korona menee eteenpäin hitaasti Suomessa ja nyt eilen hallitus päätti, että peruskoulut avataan. Nyt mä ajattelen, että me puhutaan vähän siitä, että mitä mieltä sä olet. Ja mä laitan tähän nyt vähän sanoja. Minun mielestäni tai sitten mielestäni tai minusta. Sä voit aloittaa, kun sä kerrot, mitä mieltä sä olet, mitä sä ajattelet. Mulla on tässä, jos puhut venäjää, niin nämä fraasit ovat myös venäjäksi. Ja toi olisi englanniksi my opinion is, ja sitten se lähtee. Tai minä olen sitä mieltä, minun mielipide on, ja sitten mä kerron mun mielipiteen. Ja nyt Dimitri, sä voit aloittaa. Peruskoulut avataan Suomessa 14. toukokuuta. Mikä on peruskoulu? Onko Dimitri? Anteeksi, Nyt tämä kuuluu, joo. ovi, mikrofoni. Joo, se oli mute. Niin. Kyllä. No, minulla on peruskoulu venäläinen venäläinen opiskelija ja yhden minä en tiedä, kuinka sanoa suomeksi. Yhden vi... Kaka tää venäjäksi? Klassa. Klassa. Luokassa. Luokassa, joo. Kiitos, Elena. Joo, kiitoksia, Elena. Joo, kyllä, joo. Ja nyt, kun Suomessa peruskoulut olivat kiinni, ne olivat kiinni paljon aikaa, yli kuukausi olivat kiinni, lapset opiskelivat kotona ja nyt ne aukeavat. Nyt ne aukeavat, lapset fyysisesti menevät kouluun. Niin mitä mieltä sä olet? Mitä sä ajattelet? Mitä sä ajattelet? Onko vaikea kysymys? Onko se positiivinen vai negatiivinen asia? Tämä on positiivinen. Okei, hyvä. Se on, ja nyt sä voit sanoa, se on minun mielestäni. Se on minun mielestäni positiivinen asia. Osaatko sanoa miksi? Koska? Koska täällä paljon oppia. Aha, joo, hyvä. Koska täällä tai siellä paljon oppii. Joo, joo, mä laitan tää. Siellä paljon oppii, koska siellä oppii paljon. Ja se on se tärkeä asia. Hyvä, kiitoksia Dimitri. No niin, kiitos. Entäs Elena? Mitä sä ajattelet siitä peruskoulut
aukeavat no, lapsen enemmän. No minun mielestäni on no puoli ja negatiivinen ja positiivinen. Tosi hyvä, Elena. Toisaalta. Kyllä. Koska on pieni lapsi, ei ole järjestä. ei voi järjestä. Joo. No, ei kaikilla. No. Viahan. И опыт вайкия, как пуюла, järjestä. Kyllä, opetusta. И tarvitse pitkä metriä. Ну, юкси лапсит, я то не лапсит. Ei ole paljon luokassa. I paljon lapset juudessa, kak joukussa, kak viitavat. Kyllä, kyllä. Tai oikeastaan niin päin, että monet lapset eivät ole samaan aikaan. Kyllä. Kyllä, joo. Kyllä, no, mutta se on vaikea järjestää. Positiivisia on paljon vanhemmat väsynyt lapsista. I joskus lapsi en halusi opiskella netissä. I se on vaikea ohjelma. No, negatiivisesti ei ole vähän aikaa, kaksi viikkoa. Joo. Negatiivista on, että se on vain kyllä. Kaksi viikkoa. Kyllä. Joo, ajatteletko, että se on vähän turhaa? Kyllä. Turha joo. Riski. Joo. Joo. No, se on kaikki. Joo, tosi ja. Hyvät kommentit. Kiitos paljon, Elena. Joo. Entäs Katja? Nyt mä kysyn Katja sinulta. Mitä sä ajattelet? No, minä voin sanoa. Koska minulla on lapsi, joka käydään koulussa. Ja tuota, meillä oli mahdollisuus, että lapsi, joka opiskelee ensimmäisessä viiva kolmas luokassa, että meillä oli että he käyvät koulussa, mutta minusta oli vähän riski. Riski, joo. Koska meillä on vauva, pieni vauva, ja ei halunnut, että hän minun poika tartua. Ja tuo kotiin sen viruksen. Siksi me meidän perhe päättämme, että meidän lapsi jäi kotiin opiskella. Mitä minä voin kertoa? Kotona opiskelu vähän hankalaa, koska minun poika haluaa levätä, ei halua vähän laiskaa, ei joo. Halua tehdä kaikki ohjeet, mitä opettaja kirjoittaa, mutta kuitenkin hän tekee kaikki ja minä huolehtin sen asioita. Eli paljon työtä sinulla. Joo, paljon työtä ja se itse asiassa se oli vaikea minulle, koska minä en ole suomalainen ja joskus minulle oli vaikea ymmärtää ohje, mitä pitää tehdä. Ja välillä minun poika sai tukiopetus suomen kielen
opetus ja se helpottaa meidän tilanne vähän. Joo. Oliko se WhatsAppilla vai oliko Teamsilla vai millä? No, poika on Jemina yhteys WhatsAppilla opettajan kanssa ja vielä heillä on ohjelma Meet. Joo. Me ladataan tuo sovellus pojille puhelimen ja heillä on 2 kertaa Meet. Opettaja puhuu päivän ohjeen ja sitten me yritämme tehdä kaikki asiat. Joo. Oliko Katja siellä, oliko siellä luokassa myös osa opiskelijoista fyysisesti ja osa? Ei ollut. Aha. Ei ollut. Joo. Joo. Mutta oli mahdollisuus käydä koulu. Joo. Joo, mutta me kukaan ei mene. Koulun. Joo. Joku vanhemmat haluavat, että heidän lapsi käydä koulussa, totta joo. kai saa mennä. Ei vain kriittinen työntekijä. Kaikki kyllä. vanhemmat voi tuo lapset koulun. Joo, joo. No, mutta tällä hetkellä hallitus päättyi, että koulu avattaa 2 viikon päästä. Joo. Ja minun mielestäni, että se on hyvä päätös. No, vanhimmille esimerkiksi ei tarvitse huolehtia aina lapsia. Huolehtele ja tarkista, miten lapsi tekee läksyjään. Ja sitten minun poika oli aika nalkaa. Minä monta kertaa tein ruokaa. Joo, nyt lapsi voi syödä koulussa. Joo. Ja mitä vielä minä voin sanoa? Ja jos minä ymmärsin oikein, että kun aloita koulu toukokuussa, siellä joku erilainen, mitä erilainen järjestelyt, erilaiset järjestelyt. Järjestelyt, esimerkiksi siis valiraaja, että lapsi ei voi istua lähellä valiraaja, se on 1 metri ehkä. Ja pitää hyvin pestä kädet, huolehtia hygieniä ja niin, tämmöinen tilanne. Ja vielä haluan sanoa, että lapsi, joka opiskelevat kotona, oli mahdollisuus saada ruoka-apu koulusta. Kyllä. Kuten me saimme 2 kertaa tuo ruoka-apu. Ja, sit. 2 kertaa viikossa? Ei. 1 kerta per 2 viikkoa. Ahaa, joo. Eli sitten mä sanoisin sen ehkä toisella tavalla koulusta, eli kerran 2 viikossa. Joo. Kerran 2 viikossa. Kyllä, joo. No, kaikki koulu oli erilainen. Kyllä, joo. Mun lapsella oli 2 kertaa viikossa pienet paketit, mutta joo. mä ajattelen, tämä on ehkä parempi kerran 2 viikossa, koska taas riski on pienempi. Kyllä, on. Joo, kiitos, kiitos Katja. Tosi hyvä puheenvuoro ja konkretiaa, koska sulla on oma kokemus tästä myös. Joo, hyvä. No sit mä kysyn Hassan sinulta. Oletko siellä? Joo,
No niin, joo. Mä katson, että sinulla on ihanat vappupallot siellä. Oletko juhlinut vappua? Joo, tänään on. Kyllä, tänään on vapun päivä. Joo. Juhlitko eilen vappua? Ei eilen, eilen on kaulu. Joo, okei, joo. No ja niin, nyt on... Eilen paljon kotitehtävä laitan opettaja. Okei, okay, joo. Nyt on oikea vapun päivä, juhlapäivä. Oikeasti ei ole työpäivä tänään. Joo. Kyllä. Joo. Sä olet koulussa. Alkaako, tuleeko sinulla joku muutos nyt 14. toukokuuta? En tiedä minä. Opiskeletko sä internetissä nyt? Joo, nyt internetissä ehkä, ehkä kaksi, ehkä melkein kaksi kuukausi kotona oppii. Niin, kyllä. Miten se on mennyt? Minä ensimmäinen peruskoulu. Niin. Mutta sitten minä ei ole opiskeli nyt ehkä... Ehkä 8 kuukautta olin opiskelija. Joo, ehkä 8 kuukauteen en ole opiskellut. Joo, okei, okay. Joo. Joo. Mutta nyt ministerit tekivät päätöksen, koska korona-aika Joo. on korona-aika. Ministerit tekivät nyt päätöksen, että tämä internetopiskelu lapsille Joo. loppuu. Niin Joo. mitä sä ajattelet, onko se hyvä, että lapset menevät 2 viikkoa kouluun? Joo, kouluopettaja on parempi kuin kotona. Joo. Mutta nyt minä ei halua puhua suomea ja ehkä kotitehtävä laitan opettaja, ei kaikki minä ymmärrän. Niin. Kuuli minä ymmärrän, mutta koulu parempi opettaja on mukaan paljon kysymys. Tosi hyvä. Joo. Koulussa opettajan kanssa on parempi. Joo, parempi. Opettajalta voi kysyä. Joo. Kyllä. Joo. Mutta nyt on... On ollut pakko nyt opiskella internetissä. Joo, pakko joo. Joo. Miksi se on vaikea? Onko se, ei voi kysyä. Joo, mutta ei vaikea. Mutta jos ihmisiä vähän ymmärrän, ei vaikea. Mutta minä nyt ei paljon ymmärrän. Vähän joo. vaikea, mutta joo. minä iso ryhmä, ehkä 5 ja 14 ihmisiä ryhmä. Joo. Paljon kysymys ei hyvä kuulu. Mutta kaikki, minun ryhmä kaikki sama minä, ei hyvä puhua suomea. En ymmärrä paljon. Joo, mä en ymmärrä paljon. Silloin se on vaikeaa. Eli jos ei ymmärrä kaikkea, niin internetissä voi olla vaikeampi. Joo, tämä Joo. matematiikka ja englanti on tosi vaikea. Suomen kieli vähän parempi. Joo. Joo, sä puhut ihan hyvin suomea. Se on. Mutta englanti ja matikka ovat vaikeita. Joo, matematiikka on tosi vaikea. Joo. Okei, hyvä. No sitten täällä on vielä vähän sitä... Kiitoksia Hassanille ja täällä mä kerron vähän tästä uutisesta, eli koulujen täytyy huolehtia, että opettajilla ja opiskelijoilla on turvallista siellä koulussa. Täytyy tehdä pieniä ryhmiä. Esimerkiksi voi olla, että yksi ryhmä aamulla, yksi ryhmä illalla. Ja kevätjuhlia ei järjestetä. Kevätjuhlaa ei järjestetä. Ja sitten aikuiset opiskelijat, Joo. ammattikoulut eivät
aukea vielä. Hyvä. Hei, kiitos kommentista, Hassan. Tasmia, mitä mieltä sä olet? Mitä mieltä sä olet? Onko hyvä, että koulut aukeavat vai ei? Oletko sitä mieltä? Joo, minun mielestäni on sen huo kaikki lapsille. Pienet lapset jäävät kotona pitkään. He unohtavat monia asioita ja ovat erittäin vaikeasti lapsille. Joo. He unohtavat monia asioita. Ja koululapsilla on erilaisia aktiviteetteja ja erilaisia peliä. Pelataan ystävän kanssa. Ja jos he pysyvät kotona pitkään, ehkä lapset tuntevat urheilua, koska heillä ei ole kotona erilaisia aktiviteetteja. Joo, kyllä. Eli koulussa on erilaisia aktiviteetteja, erilaisia pelejä. Se on tosi tärkeää lapsille. Kyllä. Joo. Tuleeko Tasmia sinun perheessä muutos? Onko erilainen nyt? Menevätkö lapset päiväkotiin vai ovatko he kotona? Ei vielä. Ehkä ensi kuukautta. Joo. Ehkä minä haluan minun lapsi menevät päiväkodissa. Joo. Se on tosi tärkeä ja se on helpompi lapsille. Joo, sä et pelkää riskiä, että tulee virus. Joo, ja lapsi... Joo. Lapset, niin kuin tuossa aikaisemmin jo vähän puhuimme, niin lapset harvoin sairastuvat. Että se on, monet ihmiset ovat tosi iloisia siitä. Että... Lapsi oppia paljon erilaisia sanoja, suomen sanoja. Kyllä. Ja se on helpompi minun perheelle ja... Se on... Toinen lapsille. Joo, kyllä. Se on helpompi minun perheelle. Hyvä. Hei, kiitos Tasmia ja kiitos ihan kaikki. Tuleeko nyt, kello on jo 11.45, lopetamme tähän, mutta haluatko vielä kysyä jotakin? Haluatko kysyä joku pieni asia vielä? Tuleeko kysymys? On tosi hyvä, jos sinä tämän tunnin jälkeen muistat, miten sinä sanot minun mielestäni tai sitten mielestäni tai minusta. Ja sitten jos sä haluat kommentoida toiselle, niin sä voit sanoa, että mä olen samaa mieltä. Mä olen samaa mieltä. Mä olen eri mieltä. Ja sitten kerron, mitä mieltä mä tästä asiasta olen. Oikein hyvää vapun päivää kaikille. Mukavaa vappua. Kiitos, kun tulitte. Kiitos. Kiitos samoin ja pitää. Kiitos kaikille. Kiitos, moi. Moi moi. Moi moi.